Kesäkuun 26. päivä. Palvonnan vaikutus. Ylistäkää Herraa, meidän Jumalaamme. Kumartakaa hänen jalkansa astinlaudan eteen. Hän on pyhä. Psalmi 99, luku ja 5. jae. Olisi ilman muuta väärin käyttää palvontaa ja ylistystä evankeliumisen välikappaleena. Todellisen palvonnan tulee aina ennen kaikkea suuntautua Jumalaan. Silloinkin, kun palveluna ja antamisena ilmenevä palvonta tuo siunauksia toisille. Kun ylistys ja palvonta valtaa mielemme ja kun emme häpeä rakkauttamme Jumalaan ja toisiimme, seuraukset voivat olla todella voittoisat. Tämän päivän maailma on iloton ja rauhaton. Se janoaa rakkautta ja tukehtuu sanoihin. Jumalaa ylistävä yhteisö saarnaa vastaukseen niihin kysymyksiin, jotka sen ylistys ja kiitos on herättänyt. Liian usein välinpitämättömyys lamauttaa evankeliumin julistamisen. Suhteellisen harvat kysyvät vakavasti kysymyksiä Jumalasta, osittain siksi, että he näkevät hyvin vähän tai eivät lainkaan sellaista, joka saisi heidät ajattelemaan Jumalan olemassaoloa. Kun uskovia nähdään sydämestään palvovan Jumalaa, rakastavan häntä, palvelevan häntä, olevan innostusta hänestä, ja kun heidän ylistyksensä muovaa heidän yhteisön, jossa rakastetaan, ihmiset alkavat ihmetellä. Näin syntyy ulkonaisia ja erinomaisia tilaisuuksia hyvin uutisen kertomiseen. Synnyttääkö kiitoksemme ylistyksemme pelon sekoista kunnioitusta uskottomien sydämissä? 1. Korintolaiskirje 14 ja 25. jae. Isä, rukoilen ensi sunnuntaina kokouksen puolesta.